Suoraan raskas. No niin, yksi piste. Juuso. Juusolle miinuspiste. Juusolle piste. Varapaikka. Ei vittu. Tuu munkaan lukkopainiin tän jälkeen. Sä hävit mulla olla mua. Katsotaan. Kutjus, sä astui mun jalkaan. Varastit sä? Ei vittu. Kas persää. Oh, fat Tony. Ei, kato. Ei oo pois. Näet sä? Oh! Ei se pois. Nyt on pois. Ei oo pois. Yksi. Jälkeen sitä istonni. No niin. Valmiina. Roikkuuko? En pitäis sanoa mitään. Tuolla mitä Mitä kuuluu? Valmis. Hyvä! Nyt. Tällä. Ei tommosta. Nee! Mä sanon Minus miten. one morning! Man! Jusso. Seuraava kerta, jos ei, piste mennään. 1-1. Vittu läskiä. Et sä niin mua heitä. Missä ei satattu sua? Hyvin menee, hyvin Mä tiedän menee. miten Juuso on. Hyvä! Hyvin menee. Ketkä tossa on? Kato! Kato. Se jalat on kolmasta jalasta. Jalat pois. Ei oo. Ei! Eihän. Se niin rulla. Lapsi jollain lailla. Se käsi. Eihän. Jätkä menee. Wow, lukkopaini. Wow. Täytyy saa mukaan paini. No niin. Ei. No mä luksit kaikista helposti, mutta kohta. Ei tuolla tavalla. Näet? Ei tuolla tavalla. Ei. Miinuspiste. Työntä. Nosta se ilmaa. Ei. Rope! Kuka vetää? Mä puheen. Mennään lukkopainiin. Alla mennään näillä lukkopainiin. Me kaksi vastaan. Ei me kaksi, mä vässään. Okei. Ali. Kato Sano tote. Toni, sano tote. Ei tuolla tavalla. Ei. Miinus! Piste. Ei oo! Se ei kaatanut sitä. No niin se on. Se ei kaarannut. Anna sulle vaan 4 pistettä. No niin. Mikä tilanne? Vähän tyhmä, kun ei se tehdä mitään. Ali, mä oon 3. Tuu mukaan paini. Tää. Tää. Älä ota tää. Ota tää mieluummin. Tapas tuuria. Ei, en mä sanonut mitään. Mua ei jumala. Peili, et sä katso mulle. No niin, tonne. Okei, nyt aloit. Armi. Mä alkoin Armi. Valmiina. Armi. Nyt! Ei nyt. Heti kun tää loppuu. Kaikki huutaa. Pitää, lukkopaini. Sitten mennään lukkopainiin. Joo, kaikki lähtee. Kaikki Luko paini. Kaikki vasta kaikki. lukkopaini. Piste. Miten niissä jalkoilla on? Ei oo se jalat on ulkona. 3-2. Tuus lauttaa. Ollaan 2 vastaan 1. Tänään saaks olla 2 vastaan 1. No tuu auttaa. No tuu auttaa tänään tota. Onko se vain silleen, että sä saat pistet perässä? Ei, ota. Se persä. No niin. Vielä yrittää. Joo, nyt. Alkaa nyt. Hei! Mikä Dodo? Hei, piste Tonille. Mä sanoin, että ei se oo lukkopaini. Ei tarvi tommosta täältä tehdä. Jos sä osaat jotain, se on sun oma. Joo, se on lukkopaini. Jätti tekee. Okei. Ja vikapiste. Ei,
Ei, no niin. Luvansi. Joo. Nyt. Valmiina. En mä sanonut. Mikä se valmiina oli? Joo, mä en sanonut. Tää pääsi turhaa. Mitä jääpää? Virolainen. Kenen onks toi sun? Ei vittu. Niin oma. Valmiina. Tuus vaan joku totta. Joo. Nyt. 4. Sano sille 1 piste. Ei te karttu, kyllä sano. Valmiina. Käsisti! Se oli accidentti. No ne hävisit sä. Kenellä? Juuso. Se oli sen Juuso. Paljon sä hävisit? 2-0 vai? Lukkoliike. No 3. Ei jalassa, ei tomusta. 3 asti. No niin. Mahasta! 3 asti. Ei Joo, jalassa. pois! No ei saa. Heitä taaksepäin! Lopeta. No niin. Nyt aloita uudestaan. Lukko. Tuo häiritsee pahasti. Ai, otetaanko päin? Tuo häiritsee. Kyllä se läppä on. No niin. Uskopani ei mitään tullut. Ei kädestä kiinni. Nyt. Anna sille se 1 piste. Jos lukkoliike. Ei. Sovittu työtä toisen, ei ota kiinni. No, piste Tonille. Siis miten se on? Siis ei se mennyt yli. Tän pää osuu lattialle, mitä? Niin. Joo, tommosta ei voi tehdä. Tähtenkin tää pää osuu lattialle, kato sen pää. Kaksi kertaa kiertää. Aina mikä on tuomari, hieno tuomari. Se on pitkä. 4. Juuso. Tää on viimeinen. Ja muut shut up. En mä halua ketään muut. Hoho. Nani. Ja sinä Ali. Miten keskisormi? Oo, se oli. Näitte nyt ulos. Haluan nähdä tää. Hei, ei muu. Nyt ulos. Siirtoi. No niin. Mä en näe mitään eroa ilman tota asua. Otetaan. Nyt. Ali! Konulla vaan Ali! rullataan. Kamerat on tuo, pidä kuvaa. Ei tää on niin vähän. Tää on niinku isot japanilaiset. Kumpi johtaa? 4-4, sä peli vika erä. No niin, ylös. Sipumainen maahan siinä. Okei. Paljon peliä on? No niin. 4-4. Monen tää on? Viitosta. Tonne on tää huppa. Miksi? Siinä. Toni. Ei, kumpikaan ei oo siellä maassa. Ei oo maassa. Ei oo maassa. No kumpi nousee, se voittaa. Ei, Toni häviää. ylös. Ei, kumpikaan ei oo maassa. Ei voi sanoa. Ei niin. Jes, mä No niin. Et ne päässyt. No Juusepas on nihtevää. Juuso. Mä oon antanut sulle kaikki pisteet. Ei, no niin, no niin. Nyt. Kato tää. Se oli työntä. Oli tosi paha. Toni, sun on kuinka paljon rassaa. Miinus. Se oli pelkkää työtä. Ei mieti, tää on. Yeah, bro. Mistä oli? Hän muutti ulkoa, mutta tuolla kuuluu. Yeah, bro. Eli nyt rauhallisesti semmoista. Toni, nyt vähän massaa käyttöön. Mikä hauskakin. Ei toi luikku osaa tehdä mitään. Muuten varmasti ne uskoo. Toni, älä pois, tää on niin turha. Juuso. Voitti. Oi, hyvä Juuso! Ei ollut uusi juttu. Kaikki tiesi, että toi voitti.